Niin. Terve. Mitäs pidät? Okei. Okay. Olen terroristi. No, ainakin se erottuu. Jesarilla? Joo, Jesarilla avaruuskypärä. No, se on varmasti jonkinlaista avaruusjesaria. Jesari on itse asiassa ihan... Onko siinä vähän niinku jotenkin ehkä hitsattu sitä? Joo, hitsattu ja sitten Jesarilla. Joo, no niin. Ja vähän maalia päälle, niin hyvä tulee. Joo, se on tosta rikkikin toi lasi. Joo, on se pieni särö. Hyvin toimii. Pieni särö, joo. On vähän käytetty kypärä. Vähän käytetty, joo. Joo. Siis sana toi tavallaan aika hieno. Tossa keivä on toi keep clear, niinku tossa joo. Kädessä tollanen. Teippi, joo. Joo. Tossa niinku näkyy ton puvun periaatteessa erilaisia osia. Sitäkin on korjattu muuten Jesarilla. Ei kun jollain. On siinä jotain, joo. Joo, jotain, joo. Niin, musta näinhän siis oikeestikin avaruuspuku tehdään. Se tehdään niinku kerroksittain. No tämä on ainakin tehty kerroksittain. Mutta siis aika hyvä lisä toi niinku näihin muihin, että... Tuommoinen vähän semmoinen niinku itse korjattu. Joo. Hyvin paljon korjattu. Joo, nää on siis häpeämättömän hyviä nää niinku mallit tässä pelissä. Joo, kyllä siinä on jollain niinku ollut ihan ajatusta näissä. Tässä kaivostoiminnassa yrittää niinku sillä, että tulisi mahdollisimman nopeasti saisi tuottoa. Mut se on taas näitä näin, että... No. Olettaen, että peli toimii. Joo. Ja saa antaa vinkkejä sitten, että kuinka mä voin nopeuttaa toimintaa. Jos huomaat, että mä teen jotain kummallista. Se on vaan tulee harjoituksen kautta se oma taktiikka, että niin kuin mä totesin, tässä on useampi tapa lähestyä tätä juttua ja mikään ei periaatteessa ole niinku... Ei oo niinku niin sanotusti väärää tapaa välttämättä. Mä kokeilen, just erään tätä. Okei, kyllä siihen saa ajettua sisään. Niin, siihen aikaan sä pystyt respaamaan Cutlass Rediin. Niin mä olin pistänyt siihen Cutlass Rediin niinku mun respapaikan. Ja mä niinku sitten otan niinku kaivoskärryä ja lähden niinku... Vaan niinku... Etsimään ja mä oon mainannut siinä jonkin ajan, kun mä huomaan, että tutkassa on ylimääräinen piste. Ja mä lähden ajelemaan takaisin Cutlassille, niin joku ampuu mut. Tän jälkeen mä herään siinä aluksessa. Ja siinä on tyyppi rynnäkkökiväärin kanssa mun vieressä. No se ampuu mut. Ja sit se ampuu 20 kertaa. Siis mä respaan aina siihen uudestaan. Tän jälkeen sieltä tyypiltä ilmeisesti loppuu ammukset. Ja se hyppää niin kun, sillä aikaa kun mä oon kanveessa. Niin se hyppää tohon noin niin kun... Cutlassin puikkoihin ja pistää itse tuohon päälle ja lentää maahan. Aww. Et niinku... Mä muuten löysin täältä tosi siistin panssarin sulle. By the way. Joo, kuulostaa aika tältä. Mut siis... Joo, harmi et noin. No mut siis... En mä niinku sano, että tässä pelissä ei olisi kusipäätä. Mut mä vaan sanon, että täällä on myöskin tosi paljon hyviä pelaajia. Se on jotenkin ehkä pelisuunnittelullinen ongelma tää PvP:n ja PvE:n yhdistäminen. Et se on ehkä enemmän niinku se syyttävä sormi osoittaa siis Cloud Imperium Gamesia, joka kehittää tätä. Et niitten pitäisi jotenkin se saada järkevästi, ettei ihmiset tunne siltä, että heitä trollataan. Koska siinä oli just se, että miten sä piratisoit esimerkiksi edellisissä versioissa pelaajia. No sä pysäytät ja uhkaat tuhota ne. Onko toiveita? Ai niinku, et minne mennä? Paikasta, niin. Normiasetuksilla mä otan tosta vaan niinku jonkun... Tollasen niinku... Vuori jonon mitä kohti mä vaan tähtään. Sen sais tosiaan niinku hommattua, ja siis vuokrattua.
niin, niin sitä, sitä voisi ehkä ollakin ihan järkevää kokeilla. Tosin mä kattelin tota näin 50 tonnia Katlassista, että joo, tämä on hyvä alus. Mut se on taas se, että jos serverit ei toimi, niin sulla menee periaatteessa niinku se investointi hukkaa. Että se 50 tonnia alkaa olla semmonen vähän semmonen suolainen. Kun tää on muuten ollut aikaisemmin. Joo, siis ne on nyt tällä hetkellä ne vuokraushinnat niinku kaksinkertaista siitä, mitä se on ollut niinku tyyli vuosi sitten. Joo. Mikä on vähän sillä lailla hassua, että... Niin, ja jos se on niinku vuorokausivuokraa. Et kyllähän se sitten, jos niinku no, jos tietää, jos että ehtii pelata tosi kauan siinä vuorokautena, mutta jos on silleen niinku, että on se yksi ilta käytännössä aina pelata, niin... Niin, kolme päivää, niin... Se on tietysti paljon osallennus tulee siitä, mutta se on silti niinku... Sulla täytyisi oikeesti niinku ainakin yksi reissu onnistua. Niin, ja sitten vois melkein tehdä sellasen niinku, että ois halvempi vuokrata se vaikka 6 tunniksi tai 8 tunniksi. Niin, no siinä on nyt se, että 3 ja 7 päivää on halvempia suhteessa. Just kun on silleen niin erityyppisiä pelaajia, niin sitten niinku jollekin se, että saa vuorokauden pitää jotain, niin sehän voi niinku pelata silleen... Aika 16 tuntia. Niin, just näin. Se on sitten, just erilainen. Jos on pari tuntia aikaa ilmassa pelata, niin sit se on... No kun tossa oli toi tämmönen kilpailu, että etsi niinku näitä paketteja, niihin on piilotettu kultainen lippu, millä sä saat niinku lunastettua F8, mikä on UEE-laivaston nykyinen avaruusherruushävittäjä, niin sen itsellesi lainaan. Mut siinä oli just sillä, että en mä voinut pelata. Mä löysin sellaisen, mutta en voinut pelata ja sitten mulla meni se laina-aika. Niin. Et se on just tätä. Nyt löytyy jotain. Steppa on myöskin tota noin. Älä vielä liiku. Se on ihan kohtuullinen. Voit ajaa ulos. Näetkö kohteen? Nyt oikea suunta. Löysitkö näksänä? No, sun vasemmalla puolella nyt. Okei, tää nimittäin osoittaa tuonne. No. Hetkinen, mihin? Katsoinko mä nyt oikeeta? Tuommoista harmaita merkkiä. Mihin se oikein osoittaa? Et kyllä se ihan... Se osoittaa suhun. Niin. Okay. Joo, never mind. Mä ammun sitä. No, tämä toimii. Joo. Sä voit kyllä vain osoittaa sitä valollakin, mutta... Eikö mä lähden tästä eteen etsimään lisää. Yes. Tähän täältä löytyy. Vierä huonommassa paikka. Siis ihan pysty suorassa rinteessä. Tuli viiniä ja... Ei mitenkään ihmeellistä.
tässä on just tää hieno, että kun joku oikeesti etsii, niin sitten voi niinku etsiä oikeesti semmosen niinku hyvän esiintymän. Okei, nyt löytyy rinteestä ihan kiitettävä esiintymä. Jos se ei ole aforiittia, niin... Tämä muuten itse asiassa tosi hyvä, jos se ei olisi aforiittia. Keräilen näitä. Alkaako huuruuntua toi sun näyttö? Joo. Joo, sitten ei olisi... mitään syytä huoleen, se on vain puoliksi vasta muusta. Sitten se olisi aika tulla sisään. Hyppääpä ulos ja lämmittelemään. Ai niin, tästä kärrystä. Joo. Juokse tänne ulos tai sisään tosiaan, ja kun oot sisällä, niin ota tota noin niin kuin kypärä pois ja huola itsesi. Sinulla on kypärä päässä, joo. Minulla on kypärä päässä. Joo, mä varmistan. Se on hyvä. Body system, eli kummakin kattoo toisen. Se on oikein hyvä. Joskus tuntuu siltä, että toi ei ole ihan täysin tehokas toi sähkömoottori, mikä tuossa autossa. Joo, se välillä jää vähän kinnaa. Sillä ei ihan jaksa mennä ylämäkin. Joo. Ja sitten siinä on kaksi vetävää pyörää, mikä on sillä lailla, että... Vuosi 3000. Tää tuli aika vauhdilla sisään. Vauhti korjaa virheet. Okei. Okay. Elikkä suunta on 87. Yks mua häiritsee tässä, että sitä kompassi. Se on pyörii eri suuntaan kuin mihin mä oon tottunut siis.
lentosimulaattoreissa. Onko? Joo, se on vaan tämmönen niinku Warfare. Niin jännä, että jos siinä on joku standardi tai silleen, niin miksei ole tehnyt sit sen mukaisesti? Joo. Mut siis, tietysti nää on niinku aika usein sellaista, että tosi monta asiaa on Star Citizenissä, että joku on tiennyt mikä. Joku tyyppi on tehnyt sen, mikä ei oo tiennyt. Nää on ihan hauskaa luettavaa, nää Imperiumin tiedot, lore tosiaan, että miten advokasi toimii, mikä on siis Imperiumin poliisi. Joo. Niin. Onko siellä siis jotain virheitä vai? No siellä on semmosia räikeitä asiavirheitä, että oikeuslaitos ei toimi noin. Et niinku. Mut siis tämmösiä on, että joku on vaan pistetty tekemään, joka ei tiedä. Tää on kuten komeita nää vuoret. No joo. Mut et joo, tossa on harjanteella, niin olis tosiaan niinku seuraava tosi iso esiintymä. Yes. Tää on nyt sen kasana, että tossa olisi tosi kiva, jos olisi kaksi kärryä, mutta siihen ollaan vielä keritty. Mä lennän silleen, että mikä se suppa nyt näistä olikaan taas. Niin, voispa tässä jättää jotain semmosia vähän väliaikaisiakin omia merkintöjä. No, joku paketti mitä sä oot kuljettamassa, niin. Niin, aivan. Mut siis kun mä sen vois tehdä silleen niinku suoraan pelin systeemistä. Ne paketit on itseasiassa tosi hyviä. Joo, mut siis silleen tavallaan, että niinku, ettei tarvi olla mitään questiä meneillään. Ettei vaan niinku, olis joku nappula siihen. Niin se big on, no niin, siinä ne on. Niin. Elikkä avattaa kokeile lukkujen avaamista. Ei onnistunut, täytyy vetää vähän taaksepäin. Tänne. Ei kovin avuliasta tää maasto. Meillä työntää tuulikin ihan kivasti itseasiassa. No, mut kyllähän siis niinku alas aina pääsee. Joo. Jes. Aja vaan ulos, siinä on. Siinä on melkoinen tiputus, tämä on jopa 2 metriä, niin mä etsin etsin tosiaan laskeutumispaikan. Esiintymä on oikealla puolella tämän jälkeen rinteessä. Oh no! Ja automaattinen palautus toimi. Joo, hyvä. Jes, ja mä näen tuolta kohteen. Mä ajoin tahalteen sivulle, kun mä ajattelin, että se auttaisi jotain. Se vaan saa flipattua helpommin ympäri. Joo. Tulipa kokeiltu. Joo. Täällä on nyt jostain syystä hirveä tuuli.
mä en pääse tonne ylös, kun tää tuulee niin paljon. Vai lopuks mä oon avautta? Mene sivutta. Täällä kyllä tuuleekin. Toi ei oo vielä mitään, mutta... Noin. Okei, mä olin vaan jotenkin jumissa varmaan. Joo. Laakson pohjalle, jos saa... alukseni. Mulla on semmonen taktiikka noissa rinteissä, että sitten kun se hajoo, niin mä välittömästi yleensä vaihdan tohon impaussäteeseen ja yritän kaapata sitä muutaman, kun ne kuitenkin vierii alarinteeseen. Joo, mä tein tossa äsken silleen, tai niinku äskeisessä rinteessä. Joo. Juuri näin, kun ne kuitenkin rullaa tänne alarinteen puoleen. Se, tässä on tosin niinku, että ne ei voi määrättömästi rullata, että tässä on niinku... Ei määrättömästi, mutta ne voi tulla tänne mun aluksen luokse periaatteessa tänne asti. Yleensä ne vierii vaan pari 30 metriä edes jyrkässä rinteessä. Mut joo, tossa edellisessä mä tein silleen, mut ne vaan silti meni masentavan pitkälle, niin mä olin sillai... Joo, no se on sen, se on se lähinnä kysymys, että paljon hinna, minkälaisen hinnan pistää ajalle. Että kannattaako niitä lähteä niinku etsimään. Jos nois hadat niittiä, niin mä vähän herkemmin lähden etsiin, kun tätä näin vähemmän arvokasta mineraali tai sitten timantteja. Joo, kyllä mä koitan ottaa melkein kaikki. Ihan vaan, että... Ei se nyt loppujen lopuksi yleensä niin montaa minuuttia siinä sitten me kerää niitä, niin kyllä se kannattaa. Mut tää olisi nyt semmonen tilanne, että mä ottaisin ehkä mieluummin niinku toisen kärryn avuksi. Lähinnä se niinku nopeus ja tehokkuus siinä. ROC:stähän on itse asiassa muuten isompikin versio olemassa. Se on, okay. Joo, se on monta... No. Sillä on kaksi kertaa tota isompi. Ja siinä on kaksi miehistön jäsentä. Se on about suunnilleen samanmuotoinen. Että siinä on kuski. Ja sitten siinä on erikseen laaserioperaattori. Ja se laaserioperaattori istuu itse asiassa siinä kohdalla, missä on niinku laaseri nyt sulla. Eli se ohjaa sitä siitä. Ja laaserioperaattori, joo. Sitä ei ole suojattu elementeiltä, mutta kuski on. Siinä on myöskin isompi... Mielenkiintoista. Joo, se on isompi, siinä on isompi tankki ja se ei mahdu ihan joka alukseen. Sitten, että et niinku jotain hyvää ja jotain huonoa. Mä en oo ikinä innostunut siitä. No niin, siis toi on ehkä vähän tolla, että jos toinen käyttelee sitä laseria ja toinen ohjaa, niin... Eiks niitä kuitenkin tehdä vähän niinku ikään kuin vuorotellen tässä, niin onks se niin. No, niin. Nimenomaan. Se työn riittävyys ja miksi tarvitsee niinku... Kahta miehistön jäsentä johonkin tiettyyn juttu. Hei muuten, tästä mainauksesta kysymys, että kun siinä on toi vihreä alue ja sitten se punainen alue, niin pitäisikö toi yrittää saada räjähtää niin, että se on mahdollisimman alhaalla sitä vihreätä aluetta vai onko sillä väliä?
Mulla on semmonen tuutina, että sillä voi olla joku väliä. Et jos se kipi on joskus käynytkin punaisella puolella, niin sitten se boksahtaa kovemmin. Mut tää on taas niinku... voodoo noita kertoi tyylistä, että taas niin... Mut jos ei se oo käyny edes siinä punaisella, mutta... Jaa, hankalaa sanoa. Otan tästä muutaman kuvan sun työstä. Ei kannata mennä sun laserin eteen kuitenkaan. Tapahtuu vahinkoja. Joo, nyt se taas mukaan. Joo, nyt tulee taas muuten tuulta. Faceserver FPS, nyt mä pääsin turrettiin. Eli siinä kävi niinku pohjamudissa taas toi server FPS. Eli jos se on alle 10, niin se ei ole kovinkaan hyvä. Nyt se on semmoista 6-8. No. Ei voi luottaa tuohon prosenttilukuun, kun se hyppii sitten. Joo. Tai siis se ei niinku vastaa komentoihin ja sit se pompahtaa vähän näin päästä tai... Joo, no siis sitten jos se on hetken aikaa ei ole, ota vastaan sitä lämpöä, niin siirrät vaan sen säteen sivuun, koska logittaa. Joo, vielä ei ole käynyt vahinkoja. Mut kyllä se hidastaa tätä toimintaa. On joo, ja kun niitä on niin paljon niitä kiviä, niin... Sitten arvauksia, kuinka arvokas tää Cutlass on. Oikeassa rahassa. Mä en tiedä tämän pelihinnoista. Kato taas. Elikkä tässä on joku niinku pelipaketti, jossa on alus mukana. Alright. Tai sitten on niinku stand, jos sulla on paketti, niin sä pystyt stand alone aluksia hankkimaan. Missä ei ole sitä peliä mukana, mutta siinä on vaan se alus. Niin nää on niinku huomattavasti halvempia tietysti sitten. Ja mulla on toi alkuperäinen Kickstarter-paketti, missä Squadron 42 oli mukana, niin... tällä hetkellä... Package. 144 euroa. Okei. Joo. Tön package, eli tuossa on peli mukana. Standalonina se olisi niinku sillaista 26 euroa. 85 senttiä. Ja muistaakseni mä oon vain maksanut tästä huomattavasti vähemmän, mutta toisaalta mä oon myöskin päivittänyt niinku valmista paketista. Tää on niinku päivitetty se mun vanha paketti, missä oli Aurora. Niin on päivitetty Cutlassiin. Et niinku, se on alentanut sitä hintaa siis huomattavasti. Mutta joo, siis nää on ihan tyyriitä nää aluspaketit. Joo, no mut toisaalta sitten jos tulee paljon pelattua ja tälläin, niin sittenhän niinku... Joo, ei sillä sitten ole enää väliä. Mä rakastan tätä alusta yli kaiken. No niin. Joo. Et tää on sillain niinku, kun siis tällä tekee kaikkee. Niin, tosi hyvä PvE-alus. Viimeisin tämän, että itse asiassa on kaveri mukana pelissä. Mulla on itse alus, mihin mahtuu useampi. Niin, tää on sillä lailla, että mulla on itse asiassa ollut tässä tykkitorni sillä lailla, että täällä on vaan hämähäkin seittejä suunnilleen. Niin. Niin. Sulla on laseri päällä muuta. Miten se voi olla päällä? No, nyt se on pois päältä. Ainakin mun ruudulla. Joo, mulla se oli pitkään jo poissa, mutta... Riippuu tietysti, että mikä se sun taktiikka on, että sammutaks sen usein. Häh? En mä mitään sammuta tässä yleensä. Tää on itse asiassa se niinku veteraanitaktiikka. Plus sitten sä mainaat tosi läheltä muuten niitä kiviä. Aijaa, pitäisikö mennä kaamassa? Siinä on hudissa niinku se, siinä on itse asiassa näkyy se etäisyys siihen kohteeseen. Et siinä on niinku optimikantomatka, mikä on yksi kolmasosa, tai kaksi kolmasosaa niinku maksimikantomatkasta. Niin aivan, eli mä voisin olla paljon kauempana. Joo, sä voisit, että itse asiassa olisi tehokkaampaa, jos olisit kauempana. Okei. Et sulla sun laseri brutalisoi sitä kiveä tai jotain muuta. No niin, okei, selvä. Hyvä, että tuossa oli. Mä vähän kattelinkin, että ai niin, tuossa on joku tommonenkin, mikähän toi on. No niin, nyt mä tiedän. Joo. Mut siis, hetkinen, missä vaiheessa joku sammuttaisi tämän laserin?
no aloittelijat tekee sen. Tekee sillä aina välillä. Sä oot turhan gameri niinku tehdäksä sitä virhettä. Joo, ei mä vedän tällä aluksi jollain 70 tai 80% laista mä vedän sen. Joo. Se on vihreällä tai lähellä vihreätä, niin sit tohon, missä toi lukee toi resistanssi, niin suunnilleen siihen arvoon. Joo. Mut siis... Eiks se oo... Ja... onko se huono taktiikka, jos vetää ensin silleen niinku... mahdollisimman nopeeta sinne lähelle vihreätä aluetta ja sit vaan hidastaa sen siihen. Mä... Eiks se oo niinku se nopeeta? Mä teen sen itsekin niin. Ja niinku... Niin. Oho, hei, apua, mä olen jäätyy. Joko ajat tänne tai sitten niinku... Käännä vaan ympäri ajan lähelle ja hyppää ulos niinku lähelle. Jos mä juoksisin, koska tää... Joo, se toimii. Joo. Läpyt. Joo. Pam. 3.8. Oh no, tää meni vähän punaisella. Äkkiä, run! Se sitten kun alkaa huurtua, niin siinä vaiheessa kannattaa olla vähän... Tässä vähän niinku... Siis mulla ei nyt tullut sitä huurtumista ollenkaan. Okei. Okay. Viimeks mulla tuli ihan selkeä, tai niinku puolet tästä näytöstä. Mutta siis... Mut niin, nyt se ei niinku... Nyt mä vaan huomasin ton ikonin tossa niinku. Että on lämpötilajuttu. Mut jostain syystä ei tullu sitä huuttumista. Oh, voin kuvitella mitä tää on sellai hieroa kämmeliä yhteen sellai. Hei, mä voin nyt vakoilla suruudusta, että joo. Tekniikoita. Joo, toi ei aina toimi toi, kun sä vaihdat tota toimintamoodia. Se ei aina mene serverille asti. Pahinta on ollut sillä lailla, kun sulla on ollut vääränvärinen piimi. Sulla on ollut vaikka impaussade, mutta se näyttää oikeesti laserilta. Joo. Joo, jotain tommosia. Sulla on tommonen räjäyttämis. Joo. Joo, mulla ei vaan UI ei päivittynyt, niin mieli. Mä oon vähän hätänen tässä näin, niin sen takia meni niinku. Mut nää todennäköisesti nyt lentää pikkasen pidemmälle. Mä niinku otin niinku paras lähdön periaatteessa tässä. Mä sanoisin, että me varmaan myydään tää tän reissun jälkeen. Joo. En ole painoharhainen, mutta... Joo, ei sillä kellokin sen verran, että se olisi meille. Ei vielä päästy siihen peräluukusta mainaamiseen. Tossa oli kaksi semmoista, mitkä oli niinku suorassa rinteessä. Mä oon sillä lailla, että... joo, vois sitä nyt ei peruutusvaihde tuolla. Joo, mä huomaan, että mä pistän tota
käännän vähän pyöriä, niin sitten toi puree paremmin rinteeseen. Se on kumma juttu, mutta niin se vaan on. Jes, vieksä meidät tonne Shubing Mining Stationille? Okei. Sulla 94 posti. Toi on vielä ihan normaali, mutta siis... Kun siis tässä on just tää ikävä... Mining armo tai 85%. 15% vahinkoa siis. Joo. Okei, tää on niinku ongelma. Et jos se pätkii se laseri, niin sä et ihan aina tiedä, että onko se niinku simuloitua pätkimistä vai onko se niinku tyyni lakista johtuva. Okei. Ja kun tää valitettavasti tätä laserikättä tässä tulee hakattua erilaisiin paikkoihin ja sitten se on. Joo, ja varsinkin koska se näytti siltä, että mulla se on niinku eri kohdassa ja se sanoi, että se osuu johonkin. Mutta joo, se ei näyttänyt siltä, että se olisi ollut lähelläkään osumista mihinkään. Täytyy vaan claimata uusi tämmönen näin, niin sillä saa. Joo, sitä se nappi ei ainakaan vielä tässä versiossa toimi. Ensi versio on muuten tää Katlassa on uusia tota juttuja. Katlassa ja vetosäteen ensi kerralla. Se nyt piti olla tässä toiminnassa, mutta se ei ollut. Ja vitsinä on se, että ne on niin kuin ton vetosäteen sijoittanut sisään tonne ruumaan. Et se on semmonen turretti, mitä sä käytät etänä. Ja sä voit sillä niin kuin kiskoa niin kuin laatikoita tonne sisään. Mut mä myyn nyt nää. $82 yhteensä. Elikkä 41. Aha. Jonkin verran täytyy tankata ja korjata ajoneuvoakin.